kosmos hepsinde. Sifsin saattamina vaieten on sinut tulen aina muistamaan, sä sanoit silloinkin kun erottiin. Meidän rakkauttamme suistamaan ei pysty koskaan mikään uskoin niin. Mutta kävi niin kuin kävi, nyt hiilaksemme hiljaa hiipuvaa. Väylälle tultiin. Voitaisiin me ajaa rapan puolellekin ja käydä katsoa sitä jokisuutta. Rantaavuttaan tähän suojaväylälle ja laitetaan tankkiin bensa täydennystä. Se reittää varmasti koko Raasalin ympäri. Pensaa pannahan taas koneeseen ja... Niin, että pärjätään Raasalin ympäri. Niin just. Tuo tankki täynnä ja tänne jää ainakin litra, jos ei vähän ylikitään. Riittää kyllä varmasti koko reissu. Sinne... Täällä vaikka Kotkan meripäivillä. Niin, sinnehän me ollaan oikeastaan menossa. Niin. Ja suojaväylällä ollaan. Joo. Ei muuta kuin hanaa vaan. Niin just. Nyt tuut vähän aikaa, liputat jalakoja ja sitten lähet. Selvä. Katsotaan mihin päin tässä virtaa vielä. No niin, ja nää lähette jatkaa matkaa. Selvä. Oi. Ja sinne meni. Sä vanhat tulleeko takas?
Tämä ja tämä ylös, niin vaihdetaan sitten paikkaa ja lähdetään ajelleen tuonne. Niin me teemme, me mennään sinne katselemaan ne eka paikka. Siellä oli hyvä paikka. Pikku hiljaa kiertää raaselia ja tuon paskaleta rantaa ongelle. Ja... Joo. Siitä missä toisessa päivänä veettiin tota niin, tynnyrillinen ahven. Vähintään. Sitä syötiin sitä ahvenkukkua eilen illalla 10 aikaa ensimmäisen kerran. Se syö vielä monta päivää. Siitä tuli semmoinen 3-4 Se on melekone, joo. Ja hyvää kukkola, kuopiolaisella reseptillä tehty oikein. Alkuperäisellä. Mm. No niin, nyt tultiin tähän Paskaleton rantaan. Tai Paskaleton läheisyyteen, tähän ruohikkovyöhykkeelle. Raasalin toiselle puolelle. Siihen meidän toissapäiväiselle hyvälle ahvenpaikalle. Tästähän me saatiin on tuossa iltana se tynnyrillinen ahveni. Joo, tämä on melkein justiin tämä paikka. Niin, tuossa on se Paskalle tuosta paperia puuttuu, niin. Niin. Apuraniminen aine. Ensimmäinen ahve. Joo. Siitä se uusi ahvenkukko alkaa. Taas tulee ja aina pärin vain pistää tähän. Ja taas. Ihan tuota niin. Ei kinttala, että heitetäänkö menemään, vaan otetaan nyt kuitenkin. Enne vaan. Tuo touka on sieltä se joutessa. Hanahi Parvisella on muuttomatkalla. Joo. Nää on vanha sanamuoto, että Laurita Launa. Perttulita peräti pois. Sinne, otapas, otapas. Tää on niitä samoja kokoja tämmönen. Joo. Noi. Ja on synkän näköistä. Joo, on tosiaan tätä. Nyt tässä semmoset pilvet tuli tähän kohdalle meidän kohdalle, että tota niin alkaa tuuleen. Tai alako jo tuuleen. Joo, se on varmasti tässä, kun katsotaan, niin tämä pilvi on suoraan meidän päällä. Niin. Oikein. Mutta tuota... Ei tässä mitään hättää, ei sen puolelta. Ei. Tällainen lämmin tuuli tässä, että niin pitää seurata tilannetta, jos kovin rupeaa tuuleen, niin... Vaihdetaan vähän poukamaan. Niin, paukastaan tuonne suojaan, jos siltä tuntuu, mutta... Joo. Tällähän tässä vähän aikaa ankkurissa vielä, että se on hyvä onkipaikka. Vaikka justiin nyt ei syönti ei ole kaikkein parhaimmillaan. Ei, se on, aikakin on semmoinen, että se ei ole ihan parhaimmillaan. Jää jompa ahve ylös, sulla on tuo korkki voi. Parasta. Siinä. Taas. Ei ole vielä tullut yhtään niin isoa, kun oli toissa iltaiset. Ei, vaan taas tuli. Niin, alkaa lämpäri taas puolillaan, saatana. Niin on, että kyllä näitä tulee koko ajan, kyllä näitä tässä isonekin. Joo. No niin. Ja komian näköinen on tuokin. No. Niin, jatko. Näin nousee ahventa koko ajan. Joo.
Ja nyt on jo tolokun muljakin siellä melkein. Joo, mutta ei tätä verrata. Mutta iso on ne. Voi verratakaan niihin toissa iltaisiin. Ei, mutta tää alkaa olla jo vähän niinku mittaa. Sinne päin. Joo. Ei muuta kuin uimahan vai sano. No niin, selvä. Vaihdetaan paikka. Mitä? Paikkaa vaihdetaan. Käyhän tuossa paskalle tuossa oikomassa vähän jäseniä. Ettei konttaannuta ihan kokonaan tähän venneeseen. Talostelee matta vähän. Niin. Ja paskaleton rannassa istut ruokatunnilla. Kello alkaa olla 23. Rupiamme kieritään tästä tuon Raaselin toiselle nokalle pikkuhiljaa. Vähän takaa pakkia, että päästään pois tästä rantavasta. Kotakaria kohti on keulanen. Jonkun aikaa. Me käännytään tonne. On vielä oma talo. Joo. Tuossa on nuo Riisien saaret. Tuosta mennään tämän Riisien välistä. Ei, taas ollaan ankkurissa. Tässä Riisien välissä. Tuossa on iso riisi. Pikkuriisi. Ja tuossa pikkuriisi. Katsotaan. Mihin tästä on häipynyt toinen siis. Jikipoika. Ato. No tähän alkaa tulemaan taas niin kuin ennen vanhaa. Kyllä nousee. Me olemme semmoisia erämiehiä, että näkyy nousevan kalaa. Mentipä mihin hyvänsä. Nyt on joo. Joo, nyt on tolokun mulujake oikein. Joo, sehän on jo. Keuhkoonsa on koukku, että ahanesti on käynyt kiinni liekku. Näin on. Nyt alkaa tulla oikein semmoista kunnon koko ahaventa. No niin. Selvä. Tämmönen tirrisko. Se on vielä hermannin lähinnä. Tää se tietenkin nirhas sen koukon näkyviin. Ja tolokun muljakin. Täällä? Joo, komia kala.
Kato tuosta. Oi, kato, heitetään tuonne. Ongella tästä nousee koko ajan, mutta tästä riisien välistä, mutta uistimilla ei vielä ole tullut vilikulla eikä millään vei. Mutta samahan se millä sitä nousee. Joo. Vähän mä tuossa revätä vielä yhden kerran noin. Ei tosiaan kokonaan sopii. Ei tuule nyt, on tyyntynyt. Ja tuulikin, eikö miten tää? Ei tuule nyt. Hetkinen, miten se oli se runo, muistaksä? No en. Nyt ei tuu kuule jomppa runot mieleen. Se on rankkaa. Toisinpäin kyllä muistan, kato, että ei tyynen nyt, on tuultunut ja tuulikin on yltynyt. Mutta toisinpäin. Tässä on matoja. No niin, vaihdetaanpa taas paikkoa. Lähdetään tästä riisien välistä nyt sinne Raaselin ja Hermanin nokalle vielä. Tuossa käydään kusella. Paikastaa vähän jäseniä. Kyllä sitä tönkkeen menee tuolla kun